No niin, tervetuloa Viitasaaren Kennelkerhon puolesta Hella-akkain haukkuihin. 9. kertaa tänä vuonna järjestetään. Nyt taitaa ollakin ennätysmäärä osallistujia. Heti sanon kättelyssä, että täyttäkää tänne maastokortit huolella, että ne tapahtumat sieltä löytyy. Pikkusen säännöt on muuttunut. Nyt arvostetaan sitä koiraa, joka ihan oikeasti työskentelee 300 minuuttia. Koittakaa kestää. Täällä on todennäköisesti hyvät ruuat, niin kyllä te pärjäätte. Aletaan huutamaan kauimmaiset maastot ja ryhmät kokoontuu, niin voitte sitä mukaan lähteä ulos. Hiidenkylä 2, Koira Ruuti, Opas ja RT, Matti Aaltokoski, PT, Mika Pasanen. Kuinka tarkka se 100 metriä on tuolta tulee? Kuinka tarkka se 100 metriä siihen yhteyden ottaa? Se meni jo. Se on unohdettu, se pystyy. Eikä, jos se nyt tulee tuolta ja mä otan sen kiinni. Tulehan tänne, moikka! Mennä tyttö, anna mennä. Anna mennä vaan. Ei se ihan kuunnellut. Se aina me ihan niinku suunnittelee, eikä se toinen kerta. 2 pistettä on, ei puutu ennen kuin 98. Jumalauti, ei jätä Ei se kyllä nyt päivitä ollenkaan, että missä se koira meni. Voi paska, se on kerennyt joka vaikka kuinka kaukana tosta. Ei ole ongelma. Nyt käytetään mielikuvitusta ja luovaa hulluutta. Eihän sitä nyt tarvi enää kytkeä yrittää, vai pitää? Hyvä, hieno homma, anna mennä. Jes, mennään vaan. Meillä on karkkomatkatkin yli 5 kilometriä. Niin. Tullut jo reippaasti yli 5 kilometrin. Kato, niin kun nyt saadaan vaan kiinteätä haukkua. Niin, saa sen 10 minuutin sinne vielä. Voidaan kohta lopettaa tää koe. Ja matka jatkuu. Joo. Nyt kun nasattaa kiinni vaan tuosta, niin sitä haukkua jatkuu. Niin. Nyt tuli. Ihan paikalla. Hieno homma. Siihen ratkesi ykkönen kyllä. Saa onnitella käyttövaliosta, taisi tulla nyt justiin. Minä en kiitä vielä ennen kuin se on mustaa valkoisella. En usko siihen. Onko minkä ikäinen? On. Pitää koittaa tuolta alatuulen puolelta vähän kiertää oikein ja mennä rauhassa nyt. Erää loppuu 49 minuuttia aikaa.
Keltainen 30. Tuo oranssi, tää oranssi. Ruoska. Vihreä. Ruoskia ketään vaan, ei minua. 40. Pullo, kallapanta ja ruoska. Siniraidallinen. Numero 5. Violetti. 63. Te olette valinneet sieltä paras maastokortti. Joo, aivan selkeä. Yksi ylitse muiden. Sara Koho. Siellä. Loistava, ole hyvä. Se oli melkein kuin omaa kouluttama, vaikka ei ollut. Kyllähän tuo keli oli aika surkea. Kuitenkin 8-1 siitä huolimatta tänään. 2 kärki erottu tänään hyvin selkeästi. Ja toisena Harmaa Uros, Rahkaneva Ruska, omistaja Kirsi Lotta ja Jarkko Niskanen Viitasaari. 87 pistettä. Kokemus vei voiton tänään. Jämpti Uros, Franjakan Kamu, omistaja Jasmina Patamaa, veli-Matti Saikkonen Viitasaari 89 pistettä. Onneksi olkoon.